Terveisiä eduskunnasta. Tämä meidän liikenne- ja viestintävaliokunnan kokoushuone on myös tulevaisuusvaliokunnan kokoushuone ja täällä näyttääkin olevan jonkunlaista työryhmätyöskentelyä käynnissä. Hyvä niin. Tänään piti olla se suuri päivä, kun siniristilippu hulmuaa NATO-kumppanimaidemme kanssa samassa rivistössä Madridin huippukokouksessa. No, tiedämme, että NATO-prosessi ei ole nyt edennyt parasta mahdollista vauhtia, mutta esimerkiksi tasavallan presidentti Niinistön arvioiden mukaan keskustelut Turkin kanssa ovat kuitenkin edenneet hyvässä hengessä. Tämä antaa toiveita siitä, että NATO-prosessi tulee etenemään siinä aikaikkunassa, joka keväällä asetettiin jäsenyyden saavuttamiseksi. Mutta kun Suomi ei vielä ole NATO-jäsen, niin meidän tulee todella huolehtia kaikista niistä toimenpiteistä, joita itse voimme tehdä turvallisuutemme varmistamiseksi tässä vaikeassa maailman ajassa, jota elämme. Ja tämän ympärilläkin eduskunta nyt nimenomaan työskentelee näillä kesä- ja vielä heinäkuunkin helteillä, kun varmistamme, että valmiuslaissa, rajalaissa ja ulkomaalaislaissa on tarvittavat pykälät siitä, että itäraja voidaan sulkea täysin turvapaikanhaulta ja että tämä on niin laissa auki kirjoitettu kuin koko maailmalle myös viestitty, että Venäjän on turha yrittää sen kaltaista painostamista ja hybridisodankäyntiä Suomea vastaan, mitä nähtiin vaikkapa viime vuonna Valko-Venäjältä Liettuaan ja Puolaan suuntautuneena operaationa. Oppositio tulee olemaan tässä asiassa jämäkkänä ja kun hallitus tarvitsee myös opposition tuen siihen, että valmiuslaki pystytään kiireellisenä perustuslain säätämisjärjestyksessä säätämään, niin tulemme huolehtimaan siitä, että lait ovat sellaisia, että Suomi pidetään turvassa ja kaikki voimme käydä hyvillä mielin kesänviettoon. Siihen asti toivottelen aurinkoisia ja helteisiä päiviä täältä eduskunnasta. Nähdään taas.